Mä oon Kaarin Sturbakka, entinen yleisurheilija. 15-vuotiaana mietin, että tärkeintä mun elämässä oli kavereita ilman muuta koulussa ja myös harrastuksessa, treeneissä. 15-vuotiaana elin kyllä hetkessä, että mä olin aika varma siitä, että mä kyllä lopetan ennen kuin mä täytän 20 tai jotain. Mä muistan, että mä sanoin jotain vastaavaa valmentajalleni, eli isälle. Mutta sitten yhtäkkiä mä jatkoin vielä 15 vuotta, niin se voi olla, niin se voi tuntua ihan niin kuin ikuisuuden, mutta jos vaan ottaa yksi vuosi kerrallaan, niin ei koskaan tiedä, että mitä kaikkea siellä haluaa tehdä. Ja 15-vuotiaille sanoisin kyllä, että älä ottaa liikaa stressiä siitä, että jos sä haluat satsata urheiluun, niin kyllä sä ehdit hyvin ja ne tulokset eivät tarvitse tulla heti. Et jos sä tykkäät siitä ja jos sä oikeasti satsaat siihen, niin kyllä siitä hyvä tulee ja kenen tahansa voi päästä huipulle. Sen mä oon kyllä oppinut ja muistan itse niin kuin 15-vuotiaana, niin mun tuloskehitys oli hyvä, koska mä niin kuin nautin treeneissä kavereiden kanssa ja mä nautin treenaamisesta. Ja sit mä sanoisin myös, että tietysti jos kerran tiedät, että sä tykkäät urheilusta, niin kannattaa satsata. Ei kannata miettiä, että no joo, mä satsaan enemmän ensi viikko tai ensi vuonna tai jotain. Niin, että kyllä pitää vähän miettiä, että mitä se tarkoittaa, jos mä haluan satsata tähän. Että mun pitäisi ehkä vähän priorisoida ja uskalla tehdä tämä mun juttu. Yksi iso käännekohta mun urheiluelämässä oli joskus 19-vuotiaana, kun muutin kotona pois omaan kämppään ja aloitin opiskella valtiotiedettä, niin mun tuloskehitys oli tosi vaisu tai se meni huonosti. Ja sit mun piti vähän miettiä, että okei, että miksi mä en kehitä enää, haluanko mä oikeasti tehdä tämä vai kannattaisiko vaan lopettaa. Mutta sitten mä päätin, että okei, että kyllä mä luulen vielä, että musta voisi tulla hyvä juoksija, mutta sitten mun pitää tehdä asioita eri tavalla, niin mä aloitin reenata enemmän, mä mietin enemmän, että mitä urheilu ja elämä tarkoittaa, kun ravinnon suhteen, lepon suhteen, paljonko pystyy opiskella, niin silloin kun mä kerran päätin, että okei, mä yritän parhaani, mä yritän tehdä kaikki niin hyvä kuin mä pystyn, ja se pitää samalla olla myös hauskaa, niin silloin mun tuloskehitys käänsi ihan kokonaan, että tuli tosi hyvä. Kun mä olin opiskellut yliopistossa ja mä valmistuin, niin sen jälkeen en tiennyt yhtään, että mitä mä nyt teen, urheilenko vaan. Ja mä päätin, että okei, mä annan vuoden siihen. Mä vaan urheilen ja satsaan siihen. Ja mä huomasin, että se ei ainakaan mulle ihan toiminut. Mä tarvitsin jotain muutakin. Ja varsinkin kun toi nyt sattui olemaan vähän vaikeampi vuosi ja kroppa ei ihan toiminut ja ehkä tuli pieni ylirasitustila jopa, niin silloin oli vaikea kyllä kun päivän ohjelmassa on vain ne reenit ja sitten ne ei toimi. Niin mä päätin silloin, että mä tarvitsen jotain muutakin elämässä, että mä aloitin etsiä työtä silloin. Mä oon todella iloinen siitä, että mä sain itse päättää, että milloin mä lopetan. Että 29-vuotiaana tiesin, että tämä on mun viimeinen vuosi. Eli mulla ei ollut semmoisia niin kuin loukkaantumisia tai se, että mulla ei ollut varaa siihen, niin kuin, että mä pystyn vielä urheilla. Mutta kyllä silti niin kuin on se aina vaikea lopettaa. Kyllä mä oon nähnyt kavereitakin, että vaikka lopettaa niin kuin 15-vuotiaana, niin se lopettaminen ei ole helppoa ja ei se ollut mullekaan. Mutta se kesti ehkä puoli vuotta ennen kuin löysin se oikea rytmi mulle, että mä vielä nautin juoksusta, mutta se ei ole niin vakava juttu enää. Ja ehkä juuri siksi, koska mä harrastin urheilua ja se oli tärkeä juttu mun elämässä niin kauan, niin kyllä se on vieläkin. Että se on elämäntapa nykyään. Että mä käyn treeneissä nytkin, tai en mä sanoisi, että se on treenejä, mutta mä haluan käydä juoksemaan. Niin se on tosi hyvä juttu, että vaikka lopetat urheiluurasi tai kilpaurasi, niin sä voit silti niin kuin jatkaa tehdä se laji ilman muuta.